No niin. Nyt tää riitti! Saatana lapsi! Sano tälle lapselle! Saatana tollanen saatana! Mitä lapsella tolle voi? Mä sain sanoa tolle minä! You are my everything. 별처럼 쏟아지는. You are my everything. Nyt. Behind the scenes. What's up? Sä unohit mut! Hyvä idea! Oi maitikka kulta, herätys, nyt on hyvä aamu tulossa. Oliko se vaan unta? Ai niin joo. Mitä? Näetkö sä kummasta kädestä? Näetkö kummasta kädestä? Kato. Varmasti näet, sä vaan huijaat. Baby girl. Eikä nää! Mä oon täällä kädellä, mä oon tosi no todista se! Mä se hakkaa sun mutsi, mä tiedän, sun mutsi on vetänyt taikoa. Se hakkaa sun mutsi hyvät. This is the voice of Finland! Mikä on sinun nimesi ja mistä sinä olet kotoisin? Mä oon Risto Irmeli, niin mä oon tuolta Skibbidilandiasta. Minkä takia sinä halusit tulla Voice of Finlandiin? Mä tykkään steppata. Steppasi partiin. Tuletko iloisin mielin tänne? Tulin voittamaan. Tähtivalmentajat. And got so far, but in the end, it doesn't even matter. Koska tuossa
tarkoittaa tuolla? Hän tarkoittaa, kuka sinä olet? Mistä sinä olet tullut tänne? Mä oon Marella. Viimaan kotoisin tuolta openhuoneesta ja minä olin sieltä taivaalta sitä Karamelleja. Oli niin kaunista. Ja tulee tippalinssiin. Tykkäsin tuossa esityksessä. Siinä oli hyvin positiivisia sanoja ja ajatuksia ja minä rakastin sitä. Mun hamsterikolikella ripuli. Niin, tää koskettaa mua tää biisi ja niinku tulee semmoista lämpöä. Nyt. Kenet sinä haluat valita? Minut! Ei minut! Minuthan vittu mua! Mä oon tuo esityksen mahdollinen! Puoli mun Fight! Oi, oi, oi! Baa! Meidän pitää tehdä Greedy battle! Start. Like God, keep it a stack. Bitches move rock cause they know I got beans. They be chatting, I don't give a damn, and I'm still getting money, I know. You used to call me on my cell phone. Maitikan murha. Maitikka on kuollut. Tulkaa, minä näytän teille. Kuollut. Maitikka oli täydellinen. Maitikan kanssa oli aina hauska ollut. Ei vittu, Maitikka! Mä taidan kyllä tietää, kuka tän teki. Kas. Ootko siellä? Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Janette, paljon onnea vaan. Se oli hyvä yritys. No meni vähän nilkkaan lunta, mitä vittu? Otsikoksi luonnon uskontojen yhteisiä. Me eksyttiin! Meidän pitäisi olla jossain tiellä tällä hetkellä. Meidän ei pitäisi olla metsässä. Kalja. Aha. Se on teoria. Rodelas. Niin se tulee sitten.
Se nimi on Seinäsaurus. Oota. Seinäsauruksen TikTok. Ei kun siivoat. Siivoa! Okei. Okay. Siivous. Seinäsaurus. Ei kun siivous. Terjan. Ei kun. Bon appetit! Just give me my money! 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 Aino, voiko antaa sun reaktio tähän? Ihan vittu hyvä. What the fuck? Guess my fart. Emma. Tää ei oo yhtään paperituhlausta. Te hävisitte jo! Kyllä mä... Ai, mun tissi näkyy. Rakastan näitä iltojani kanssa sun, kun hetken päässä aamu odottaa. Ja me nauramme ja silmiämme pyyhimme ja helppo huominen on unohtaa. Oomme taas kuin kaksi lasta, ne jotka aikoinaan puolivahingossa lähti samaa tietä kulkemaan. Ja sä viit mut ikkunan luo. Ja sä sanot, me kai ollaan niin kuin nuo. Kaksi vanhaa puuta sateen pieksämään. Katsoo kevääseen, seisoo erillään. Ja kestää joka tunti.
kaksi vanhaa puuta, vaikeeks sitä nää. Katsoo kevääseen, seisoo erillään ja jossain alla maa. Ne kaiken aikaa yhteen punoneet on juuriaan. Me kävellään vasten tuulta, mut se ei tunnu viileältä. Sä oot aina ollut frendi, mut tänään sä oot vielä enemmän. Äkki kuluu taas kelta, joen vasta kun mä sua kotiin päin saata. Lupaan jo viimeinen kerta, nähdään huomenna taas. Kun aamulla herään, mä tunteen sen. Tää on kaunis päivä, mä oon onnellinen. Sama mulle vaik satais, taivas ois pilvinen. Tää on kaunis päivä, mä oon sopivasti onnellinen. Katselen sua, sä näytät samalta. Mutta äänessäs on jotain uutta. Onpa kiva pitkästä aikaa jutella. Vaikka en tunne enää sinua. Koska me ei olla enää me. Ostetaan joululahjat jollekin toiselle. Sä et kuulu enää mulle. Kun lähdet en peräsi enää kävele. Koska me ei olla enää me. Voit saattaa kotiin, mut et pääse enää sisälle. Ei haavat niitä ryppimällä parane. Joten käänny ja kävele. Koska me ei olla enää me. Sun jäbä lupaa sulle kuun ja taivaan. Ja susta tuntuu, et muuta kaipaa. Sen sanat tihkuu hunajaa. Ja sen loukkuun tippuu kuka vaan. Mut selkäs takana se on säätänyt muittenkaan. Ja vaik se lupas se ei muuttunut kuitenkaan. Se väittää, et sä oot yhä se tärkeä, kun ne sydämen särkee. Jos kaikki romahtaa ja tarvii olkapään, mä lupaan olla tää. Sua varten, sua varten. Ja vaik et sä aina näe, mä olen aina tää. Sua varten, et yksin jää, et yksin jää. Istun hämärässä, odotan vieläkin hetkeä, joka ei lopu koskaan. Saapuisi hiljaisuus, kertoisi minulle kuinka kaikki lopulta katoaa. Näin valot taivaalla ja juoksee, selässä kylmiä väreitä. Ja ulkona kesäyö, satoi kasvoille kyyneleitä. Ja ulkona kesäyö, satoi kasvoille kyyneleitä. Katot muuhun ja mä hajon suhun koulun viereisellä kiskalla. Heti tajun, että oot mun makuun. Samat bändit tykkäyslistalla. Tää tuntuu helpolta, just niin kuin ois tunnettu aina. Mun sydämestä puuttuu palanen ja se on sun näköinen. Mun sydämestä puuttuu palanen ja sä voisit täyttää sen. Oot mun puuttuva palanen. Mun puuttuva palanen.
Niin siis mä en nyt tullut.